voitaisiin katsoa vähän mitä täältä paketista löytyy sisältä. Tää me on kaadettu sieltä. Se ei pysy siellä. Me ihastellaan tätä siinä. Joo. On se hieno. Paketti on tyylikäs, keinonahkaa. Luo heti semmoista laadun vaikutelmaa siinä. Tässä onkin olkanahkaa. No joo. No okei, täällä oli kuitenkin vielä tää oma yksikkö. Se on tossa nätissä sametissa. Sitten avataan noin. Löytyy täältä paketti. Täältä löytyy käyttöopas. Ja myös suomeksi ilmeisesti. Usealla kielellä löytyy ja löytyy myöskin suomi. Tää kyllä kannattaa päntätä hyvin. Ainakin mitä kokemuksia noista vanhoista, niin me on kyllä luettu sitä käyttöä aika usein otteeseen niin tien päällä kuin tauolla ja missä niin ollaankaan oltu. Niin välillä aina sen parittelun kanssa ollut vähän. Sitten avataan lisää. Täällä on asennusohje. Sitten löytyy itse tää telakkaosa, mihin lyön tuo yksikkökin. Huomataan, että kuulokeliitännästä löytyy, niin se tuossa G9X tuli myöskin lisänä, että sinne saa laittaa omat kuulokkeet, jos ei nämä mukana tulleet miellytä korvaisi. Hifi-korva voi laittaa sinne jotain parempaa. Sitten mikrofonikansan kuulokkeelle, joka ei ole niin standardi. Tähän käy luultavasti vaan omat liittimet. Sitten niitä kiinnitystapoja on 2, mihinkä tää laitetaan kiinni. Ennen oli se ruuvattava versio, mikä 6-kulma-avaimella ruuvattiin sitten kypärään kiinni, mutta nyt on tämmönen niin sanottu pikalukitus. Tämmönen aika jämäkkä tämmönen jousi, jossa on kumia tuossa sisällä, eli tuohon käytännössä niin kuin kypärää vaan luiskautetaan sisään. Tää luultavasti käy useampaan malliin. Sen voi sanoa, että se ei tuohon meidän Supertiin se ei käy. Siinä joudutaan käyttämään tämmöistä tarraversiota, koska siinä on sellainen kaulus, että se jouduttaisiin rikkomaan, jos me haluttaisiin laittaa tähän. Eli siinä me käytetään tätä. Tarralla kiinni, ja nämä on kyllä varmasti pitäviä tarroja. No eihän me vielä tiedä. No, näyttäisi samalta, kun mulla on tuo GoPro ollut joskus kypärässäkin, ja kun ei ollut vähän kovempaa, niin tuntuu, että pää lähtee ja kääntyy taaksepäin, mutta silti kyllä tarra pitää. Mä ainakin luotan sille. Sitten on puomimikki, mitä me tullaan käyttämään ainakin näissä Superteissa. Sulla olikin tossa. No, mulla on oma kypärä asentanut ja siihen löytyy sitten tarroja. Liimataan tarra vastakappale tuohon kypärään ja tämä sitten viritellään sopivasti sinne kiinni. Ja liittimellä se kiinni. Tuohon noin. Sitten löytyy umpikypärää malliin, löytyy myös tämmöinen lankamikki. Huomattavasti sirompi, ei tule eteen niin paljon. Sitten löytyy lisää näitä tarraosia. Löytyy pari ylimääräistä munkkivaihtoehtoa sitten tuohon mikrofonin päähän. Sitten mitä täältä löytyy vielä, niin toisen kannen alla on perus USB-laturihässäkät, eli micro USB käy, eli aika useiden puhelinten mukana tulleet laturit toimii myös tähän. Pistoke löytyy täältä pohjalta. Tuommoinen kumikorkki siinä sitten. Eli sellaiset setit. Näytäs vielä miten se menee kiinni siihen kypärään. Eli tää lukitus. Niin. Joo, eli tässä takaosassa on tämmönen nappula, mistä painetaan. Ja sitten tuolla on kieli, tuolla on kolu etupäässä. Eli kun laitetaan taas laturista kiinni, niin ensin etupää ja no niin, se on siinä. Ehkä selvitään tuosta. Joo, ei tää on ehkä vielä selkeämpi kuin tuossa vanhassa mallissa, missä sitä piti vähän liuuttaa. Tää on kyllä ihan näppärä oloinen. No niin, ja ensi kesänä ne pääsee nyt sitten testiin heti kesäkuussa reissulla. Joo, tuolta se näyttää asennettuna.